No niin, tässä on reilu 3 kuukautta ja 12 000 kilometriä takana Teslalla ajoa ja voisi ehkä tähän alkuun, kun lähdetään vähän miettimään, mitä Tesla on, niin lyhyesti katsotaan historiaa. Eli 2 vuotta sitten mä itse asiassa en pitänyt sähköautoilua ollenkaan järkevänä. Että mietin, että polttikset on järkevämpiä, että niillä on paljon pidempi range niin sanotusti. Millä pääsee pidemmälle tankillisella ja sitten toisaalta tankkaus kestää polttiksella 2 minuuttia ja sähköautolla ties kuinka kauan, niin mä en oikein nähnyt mitään järkeä, miksi lähtisi vaihtamaan sähköautoa. Mutta sitten semmonen tosiaan vajaa 2 vuotta sitten mielipide lähti muuttumaan. Mä aloin laskemaan noita kulutuksia ekaksi, mitä meillä kuukaudessa menee, kun ajetaan vuodessa kuitenkin semmoinen 40 000, 40 000kin parhaimpina vuosina, niin katsoin, että siitähän voisi aika paljon säästää itse asiassa. Ja sitten sen jälkeen tuli mieleen, että no käydään nyt kokeilemassa ja tuli sellainen aha-elämys kokeilusta, että hei, näillähän on tosi miellyttävän tuntuinen ajaa. Se vääntö on niin semmoinen salaman nopea, välitön ja tehon tuntu on semmoinen, että se johti sitten kokeiluun ja tosiaan 1,5 vuotta sitten tuli hommattu ensimmäinen sähköauto Cupra Born. Ja olin muutaman päivän jälkeen tosi tyytyväinen ja totesin, että se taisi olla kyllä sillä tavalla, että meidän perheeseen ei polttista enää tulekaan. Että nämä on niin paljon mukavampia ajaa. Ja ainoa, että siinä jotain semmoisia asioita sitten kun Cupra Born hommattiin, jotka vaikka autosta todella paljon tykkäsin, niin semmoisia, mitä toivoi lisäominaisuuksia. Yksi oli vähän pidempi range, koska meillä oli pikkuakkunen. Sitten toisaalta ajattelin, että talveen varten täällä Suomessa 4-veto olisi kyllä todella kiva. Sen Cupra Born on 2-vetonen. Ja sitten totta kai tämmönen vähän vauhdista tykkäävä insinööri, niin aina lisää tehoakin olisi kiva saada. Ja sitähän se sitten tarkoitti käytännössä semmoisen vuoden vähän reiluun tuli ajettua Cupralla ja sitten vaihdettua tämmöiseen 2 vuotta vanhaan vähän ajettua Teslaan. Ja nyt on sitten aika vetää yhteen vähän näitä Teslan ominaisuuksia. Sen nyt voi tietysti heti sanoa, että niinku se mikä sähköautossa kiehtoo, niin on todella tietysti se, että tämä on edullista ajamista, kun ajaa enemmän. Niin sillä on merkitystä vuositasolla aika paljonkin tuntuvasti ja sitten toisaalta tämä välitön tehon tuntu. Ja totta kai on se tosi mukavaa, niin kuin jäähdytykset ja lämmitykset, niin kännykästä vaan päälle ja aina on lämmin tai viileä auto, riippuen onko kesä tai talvi, niin sopivan lämpöinen auto, kun lähtee liikkeelle. Mutta toki onhan tässä nyt sitten jotain semmoisia haasteita ja tarkoittaa se käytännössä sitä, että kun jonnekin lähtee pidemmälle reissuun, niin vähän sitä joutuu suunnittelemaan, että missä niitä pysähdyksiä tekisi, varsinkin jos menee jonnekin tuntemattomammille alueille, ehkä ihan Pohjois-Suomeen tai sitten ulkomaille. Ja onhan se lataustauko joskus vähän semmoinen pidempi vai mitä sä oot mieltä? No, muahan se ei ollenkaan haittaa, että musta on ihan mukava pysähdellä sopivasti, että voi nauttia kopin teetä ja jotain muuta pientä mukavaa, että ihan musta sopivasti näitä taukoja. Että kyllä musta tuntuu, että kyllä me joka tapauksessa muutenkin vähän pysähdeltäisiin. Joo, kyllä se varmaan näin on itse asiassa. Ei tässä niinku liiemmälti turhia taukoja tule pidetty. Päinvastoin välillä on sillä, että me pidetään taukoa, mutta ei ladata, että riippuen siitä mihin pysähdytään. Mutta joo, sellaisia ensituntumia. Ja niistä ajatuksista, mitä tässä oli, kun halusi lähteä vaihtamaan tosiaan tää Teslaan, niin se range tosiaan toteutuu kyllä, että se VLTP Bornilla oli pienakkusella oli 400 kilsaa ja tässä on 600 kilsaa ja kyllä tää todella vähällä menee, että sen on kyllä huomannut. Ja sitten toisaalta latausnopeus on myös selkeästi parempi, että tässä on aika tyhjälle akulle saatu hetkellisesti 250 kilowattiakin Teslan laturissa ja sitten toisaalta niin kuin yli 100 kilowattia se pysyy aika pitkän aikaa. Et siinä mielessä hyvä, ja tässä on sitten vielä akun esilämmitys, mikä puuttuu Bornista, joten talvellakin tämä on selkeästi nopeampi ladata, että siinä mielessä hyvä. Ja sitten taas se teho, kiihtyvyys, mikä täällä luvataan 4,4 sekuntia 0-100, niin semmoisella luvallisella alueella piti lähteä itse oikein kokeilemaan ja kyllähän se siihen meni. Ja akuvaraus oli 70%, eli varmaan se olisi pikkusen allekin meni, jos akku olisi 90% ja vielä vähän lämmitetty akkua. Ja sitten taas
neliveto, niin siitä nyt ei vielä tiedä oikeastaan mitään tässä mutta talven liukkailla se sitten tulee kyllä. Nelivetosi on ollut aikaisemminkin, sen tietää, että niistä on oma ilonsa talvella kyllä, koska pito on niin paljon parempi nimenomaan kiihdytyksessä. Mutta se mitä tietysti toivoisi, että sitä nelivetoa voisi jollain tavalla vähän säätää, koska tässäkin on luistonesto todella tarkka, niin se nyt sitten onnistuu vasta perfimallissa, mutta tällä lähdetään kokeilemaan ja todennäköisesti kuitenkin ollaan hyvin tyytyväisiä liukkaalla kielellä, että se neliveto löytyy. Sitten jos miettii tämän Teslan tavaratiloja, niin toi takatavaratilahan on mun käsityksen mukaan 600 litraa noin, ja sehän on iso kyllä ehdottomasti litramääräisesti. Toki se on, kun tämä ei ole 5-ovinen, vaan tämä on sedan malli, niin se lastausaukko on ahdas, että mitään kovin suurta sinne ei saa, mutta tavaraa saa kyllä paljon. Ja sittenhän tässä on myöskin frankki, eli etutavaratila, jota Bonissa ei ollut. Se on 90 litraa, eli sinnekin saa vielä mukavasti tavaraa lisää, joten mun mielestä tämä riittää nämä tavaratilat kyllä hyvin nelihenkisellekin seurueelle, kun ei koko maailmaa oteta mukaan matkalle, niin sinänsä ihan hyvin. No sitten jos miettii tätä istuma-asentoa ja penkkejä, niin tässähän on matala istuma-asento. Mulle itse henkilökohtaisesti sopii oikein hyvin. Mä tykkäänkin tämmöistä ehkä vähän pikkusen sporttisesta ajoasennosta kuin semmoista korkeasta jakkarasta. Joten mun mieltymys on ihan hyvä tähän. Sitten itse penkit, niin nämä on aika keskivertopenkit mun mielestä. Sinänsä pehmustus on ihan hyvä. Tässä on pitkällekin matkalle riittävästi pehmustetta, ettei paikatala puutuu. Mutta sitten taas tämä keinonahka, mikä Vege-nahka nyt sitten nimeltään nykyään onkin, niin sehän on kyllä hiostava. Että lämpöisellä ilmalla niin selkä kyllä alkaa hikoilemaan, että siinä mielessä voisi sanoa, että jos semmoinen penkin tuuletus olisi, niin se olisi aika hyvä varuste kyllä tähän autoon. No sitten taas mitä takatiloihin tulee, niin mä oon itse 183 senttiä, niin takapenkille, kun mä oon säätänyt penkin sopivasti itselleni ja mä ajan suht kaukana, eli aika suorilla jaloilla, niin sinne mahtuu kyllä mun kokonen ihan ok. Polville jää vähän vielä tilaa, päälle jää tilaa. Se mikä on huono on tietysti ton penkin alle ei kyllä jalat oikein mahdu, ellei tätä penkkiä nosta korkeammalle. Mutta sanotaan, että se on sellainen menettelevä takapenkki. Reisitukea siinä ei saa, koska se penkki on sen verran matalalla, mutta kyllä sillä pidempäänkin matkaa ajaa ainakin kun pitää välillä taukoja, jalottelutaukoja, et siinä mielessä ihan ok. No niin, sitten toisaalta tämä Teslan ohjaamohan on tosi minimalistinen tästä kuskin penkiltä, kun tätä katsoo, niin ei ole mittaristoa, tuossa on keskinäyttö ja ei paljon nappeja löydy. Ja voisi sanoa, että pari vuotta sitten mä en pitänyt tästä yhtään, mutta sitten toisaalta niin nyt kun tämä on ollut 3,5 kuukautta, niin itse asiassa maku on muuttunut aika täysin ja musta on ihan mukava ja kiva itse asiassa ja toimii, että niin se maku voi muuttua kun johonkin tottuu. Sitten yksi niin kuin tämän Teslan ehdottomia erinomaisuuksia on todella pieni kulutus, että tämä kuluttaa vähemmän kuin Boni. Bonin viime kesän kulutus oli 16,5 koko kesältä ja meillä on tässä vaiheessa kesän kulutus, nyt kun syyskuu on alkanut, niin 15. Ja esimerkiksi tämä matka, jossa nyt ajettiin Kehä Kolmosta ja Hangon tieteen, nyt kääntiin sitten Fagervikistä tämmöiselle pikku polulle, niin tässä meillä on tällä hetkellä, ja nyt on ajettu niin kuin sillä tavalla liikennevirran mukana, ettei ajettu liikennevirtaa nopeammin, ei ohiteltu, niin kulutus on 11,8. 71 kilsaa ajettu, että tämä on niin kuin mun mielestä ihan käsittämättömän pientä tämä kulutus, mutta hyvä niin. Ja sitten se mitä vähän mietin myöskin etukäteen, tässä on tosi vahva regenerointi, eli tämä jarruttaa sähkömoottorilla tosi vahvasti. Kun kaasupolkimen päästään ylös, niin mietin, että miten siihen yhden polkimen ajoon tottuu, kun Bonilla mä ajoin kyllä, en ajanut sillä tavalla, että oli vahva regenerointi, vaan käytin jarrupoljinta, mutta vähän ajan jälkeen tähän on tottunut, ja kun tähän on tottunut, niin itse asiassa ei tästä yhden polkimen ajosta haluaisi luopuukaan. Kaasupolkimilla tätä vauhtia ja hidastuvuutta säätelee tosi hyvin yhdellä polkimella, että siihenkin on tottunut ja siitäkin pitää nyt tässä vaiheessa, että
sellaista tämä on. Joo, Tesla hallintalaitteet sitten, niin nehän on tosiaan niin kuin hyvin minimalistisia myös, että kaikki hallinta tapahtuu tuosta keskinäytöstä tai sitten näistä ratissa olevista ohjaamista tai viiksistä. Ja tässä ei nappeja ole tässä autossa kyllä juurikaan, että siinä mielessä se vaatii vähän totuttelua kyllä, mutta totuttelun jälkeen niin kaikki toimii kyllä ihan suht mukavasti, että niihinkin tottuu kyllä, eikä se mikään aika suurempi haitta on niin kuin mitä ehkä etukäteen ajatteli. Että siinä mielessä ihan hyvä. Mutta kaikkihan nyt tietysti ei ole niin kuin kuitenkaan hyvää, eli pari semmoista asiaa, mitkä jonkun verran ärsyttää, on kyllä esimerkiksi tämä tullisin pyyhkiminen ja automaattitoiminta, niin se kyllä pyyhkii välillä kun ei pitäisi ja se sitten ei pyyhi kun pitäisi, eli se tulee välillä laittua manuaalille ja säädettyä itse. Valitettavasti tässä on myöskin semmoinen, että sitten kun laittaa autopilotin päälle, niin se hyppää takaisin automaatille se tullisin pyyhijältä. Sitäkin voi joutua välillä jossain vaiheessa renkkaamaan edestakaisin. Ja sitten toinen juttu, niin autopilottihan on kyllä kanssa jonkunnäköinen beta-versio täällä EU-alueella. Jenkeissähän se toimii paremmin selvästi ja se FD näyttää, eli se täysin automaattinenkin näyttää olevan aika mielenkiintoinen, mutta täällä tulee kyllä haamujarrutuksia aina välillä, ehkä karttavirheistä tai muista johtuen. Että ne ei ole niin kuin kaikista mukavimpia, eikä itse asiassa niin paljon virheitä ei ole niin kuin aikaisemmin Bonissa ollut ollenkaan. Säkin oot tainnut huomata sen. Joo, kyllä olen huomannut kanssa, että joskus tää vähän liian ärhäkkäästi ennakoi, että joku edellä oleva kiihdyttää tai jarruttaa tai whatever, niin tää sitten vähän liian nopeasti ennakoi siihen. Mutta sitten toinen asia, mikä musta tästä on aika kiva, tämä on tämmönen vähän pieni luksus, että mulla on oma profiili, että ei tarvii erikseen sitten ruveta säätää peilejä ja penkkiä, vaan kun mä laitan tuohon, että Hanne, niin sitten se tietää, että missä asennossa mun on hyvä ajella. Joo, miten tunnistaako se, koska kun sä tulet yksin, sä tulet omalla kännykällä, niin se ei silloin automaattisesti, vaan se joudut sen manuaalisesti valitsemaan sen Hannen kuitenkin sieltä vai? No kyllä useimmiten mä joudun valitsemaan, mutta joskus mä oon huomannut, että se on automaattisesti. Niin. Joo, mä kyllä siis sun jälkeen kun mä tuun autoon, niin mun mielestä se tunnistaa saman tien, että kun mä avaan oven, niin penkki on siirtymässä taaksepäin. Että joo, se on kyllä mukava tietysti, kun on sähköiset toiminnot, niin ratit ja peilit ja penkit kaikki säätyy niin kuin itselle sopivasti. No niin, sitten jostain näistä hallintalaitteista vielä vähän lisää, niin nämä ratin säätimet, nämä pyöränapit tässä kummallakin puolella, niin nehän on hyvin monitoimiset ja niitä voi muuttaa niitä toimintoja, mutta esimerkiksi tästä vasemmasta, niin siitä voi säätää hallintalaitteiden kautta peiliä ja rattia, etäisyyttä ja korkeutta ja peiliä säätää, tai sitten sitä voi säätää myös esimerkiksi musiikin volyymia. Tai sitten voi vaikka, niin kuin mä oon valinnut, niin pyyhkimien asentoja voi säätää sitä nopeutta automaatin ja manuaalin välillä. Ja näitä tosiaan voi muuttaa, että siinä mielessä monitoimisia ja niihinkin tottuu oikeastaan. Pääasiassa mä käytän sitä siihen, että vakkarin nopeutta ja sitten toisaalta siitä etäisyyttä edellä ajavaan autoon, niin tästä oikeasta. Mutta infotainmentista voisi sanoa sen, että se oli niinku todella iso muutos sitten Cupran jälkeen. Siis tämän infotainmentin toiminta, keskinäytötoiminta, niin se viiveettömyys on niinku jotain semmoista, mitä niinku sen Cupran jälkeen, niin se oli kyllä ihan ihme. Tämä toimii kuin unelma, että tässä ei todellakaan ole mitään valittamista. Ja se logiikka on aika nopea oppia kanssa. Toki toimintoja siinä on kyllä enemmän kuin mielikuvitus riittää, mutta ne keskeisimmät oppii aika nopeasti siitä hakupuusta ja ne ei ole mitenkään moniportaisia onneksi, että siinä on vaan paljon valikkoja heti alussa ja ne saa kyllä aika nopeasti sitten päähän opittua. Se mikä ajattelin, että voisi olla vähän sellainen ikävämpi, niin tässä ei tosiaan Android-auto eikä Apple CarPlay ei toimi ja aika paljon käytiin Android-autoa. Mutta
senkin saa tänne kyllä kolmannen osapuolen palikoilla muutamalla kympillä jos haluaa, mutta kun mä oon tätä käyttänyt, niin mä huomasin, että tää toimii kyllä niin hyvin, että en mä Android-autoa enää kaipaa ollenkaan. Että tosi vaivatonta ja nopeita on haut ja näyttää ruuhkat ja niin edelleen myöskin. Ja esimerkiksi navigoinnin suhteen, niin navigoinnin voi lähettää Teslan appista suoraan saman tien tänne autoon odottamaan, kun on tulossa. Tai sitten esimerkiksi Google Mapsista voi lähettää, jos sillä on tehnyt navigoinnin, sen voi lähettää tähän autoon odottamaan. Ja esimerkiksi jos mulla on kalenterissa joku meno ja mä oon sinne kalenteriin laittanut myöskin mihin mä oon menossa, niin tää on kalenterin yhteydessä tää auto, niin siellä on navigointi odottamassa, kun mä hyppään autoon. Että tosi mukavia ominaisuuksia ja helpoksihan tää on tehty. Joo, sittenhän tässä autossa on sellainen mukava ominaisuus, niin sanottu Sentry-moodi, eli tässä autossahan on 7 kameraa, 6 ulkopuolella ja 1 sisäpuolella, ja ne videoi tarpeellisissa tilanteissa sillä tavalla, että esimerkiksi onnettomuustilanteessa saat videon talteen siitä, että mitä on tapahtunut, niin ei tule tappelua siitä, kuka on syyllinen, tai myöskin parkkipaikalla ne kamerat on päällä silloin, jos auton lähellä tapahtuu jotain, ja esimerkiksi itsellä, niin tässä on jo yksi peräänajo tai parkkitilanteessa kaveri pukkasi takapuskuriin ja hävisi paikalta jättämättä mitään yhteistietoja, niin mä otin ne kameran videon sieltä ja laitoin vakuutusyhtiölle, niin saadaan sitten se kaveri, joka varsinaisesti on syyllinen, niin myöskin maksamaan, tai sen vakuutus maksaa sitten sen, ei lähde omasta kaskosta tai vakuutuksesta se, että todella hyödyllinen ja mukava ominaisuus, siitä on vaikea luopua, jos autoa vaihtaa, että tämmönen Sentry on. Sullahan taisi olla joku aika hauska kokemus kanssa äitis kanssa tästä auton hälytyslaitteesta. Joo, että joskus sitten vähän liiankin herkästi reagoi, että äitini jäi autoon ja lähdin vaan viemään ostoskärryä pois, niin sillä aikaa sitten rupesi hälyttää ja huutaa ihan hirveästi. Äiti oli ihan kauhuissaan, että mitä täällä tapahtuu. Joo, mä muistan kanssa, koska sehän on se, että kun tulee hälytys, niin sehän tulee myöskin kännykkäilmoitus. Mulle tuli kännykkäilmoitus, että hälytyslaite lauennut. Mä sain saman tien kännykästä katsottua kameralle ja näin, että sun äitis täällä aika kauhuissaan istui sisällä ja hälytyslaite huusi vaikka kuinka lujaa. Ja no, se oli sen verran tuore tilanne vielä, että silloin jos ihmisen jättää tässä auto itse lähtee pois, niin sitten täytyy laittaa tuolta Camp Mode päälle, joka tarkoittaa, että sit sähköt jää päälle, mutta hälytyslaite ei toimi. Ja sitten tietysti jos on vielä koira, niin silloin siihen on oma moodinsa. Dog mode, joka pitää ovet lukossa, mutta ilmastoinnin päällä ja kirjoittaa myöskin, että koiralle ei ole hätää tuohon keskenäyttöön. Että kaiken näköisiä kivoja juttuja ne koodarinörtit on keksinyt, jotta ei hoksaa heti edes arvostaakaan, mutta sitten kun oppii käyttää, niin aika mukavia. Niin, kyllä. Sitten yksi semmoinen mun mielestä selviä vahvuuksia tässä Teslassa on tämä kännykkäappi. Sen lisäksi tietysti, että kännykkä itsessään toimii avaimena ja kertoo kuka tulee, että profiilit on kaikki paikallaan, niin siinä appi on tosi monipuolinen, että siinä nyt saa kaiken näköistä tehtyä sen kautta. Ja ennen kaikkea se on tosi luotettava, se ottaa yhteyden. Että Bonin kanssa oli vähän semmosia haasteita, että aina välillä se toimii ja sitten välillä ei, mutta tässä se toimii. Että sitähän saa niin kuin sanottu, sinne voi lähettää navigoinnit ja siinä saa lämmitykset päälle ja siinä voi katsoa kameralla mitä tapahtuu auton ympärillä. Ja sillä voi tilata huollot ja kaikki toimii siellä kännykän kautta. Et sitäkin on mennyt todella pitkälle ja ihan mukavalta tuntuu, ja sitä kun on tottunut käyttää, niin vaikea olisi itse asiassa luopua siitä, ellei saa niinku suurin piirtein samantasosta tilalle jollain muulla merkillä. Mitäs muuta voisi sanoa?
Teslan alusta on jäykkä alusta, vähän sporttisemmin säädetty, että ei missään nimessä mukavuuspainotteinen. Että jos mukavuuspainotteista haluaa, niin Tesla ei ehkä siihen ole omiaan, ellei sitten ota säädettävällä alustalla olevaa perfiä. En tiedä kuinka pehmeä siinäkään sitten on. Mutta mulle se kyllä sopii ihan hyvin. Mä tykkään tämmöisestä aika jämäkästä alustasta, että se ei sinänsä mua haittaa. Tykkään siitä, että auto ei kallistele mutkaisella tiellä ja toki mukulakivillä hiekkatiellä ja niin epätasaisella asfaltilla huonokuntoisella, niin eihän se nyt kaikista mukavinta ole, että on jäykkä alusta. Sitten no melusta voisi sanoa sen verran, että eihän tää kyllä missään nimessä ole hiljaisimpia autoja, että se nyt erityisesti huomaa siinä kun ajaa moottoritiellä ja yrittää puhua esimerkiksi takapenkillä olevalle, niin kyllä siinä saa vähän huutaa, että takapenkillä oleva kuulee. Ja että siinä mielessä ajomelu, rengasäänet ja tuuli kuuluu kyllä sisälle. Moottoreja ei pidä ääntä, mutta rengasäänet ja tuuli kuuluu sisälle kyllä. Ohjaustuntumasta voisi sanoa, että tämä on tämmöinen nykytyylin ohjaustuntuma, eli tuntoa nyt ei voi hirveästi kehua, että tässä kovin ihmeellisesti tuntoa on, niin kuin nykyään ei näissä sähkötehostetuissa oikein ihmeemmin tuntoa ole, mutta toisaalta ei se nyt mikään ihmeellinen miinus ole. Tämmöiseen ohjaukseen tottuu ja sitten toisaalta ohjauksen jäykkyyttä pystyy säätämään sitten kyllä 3 eri tasoon muistaakseni. Mulla itsellä on keskitasossa ja tykkään tämän tyyppisestä jäykkyydestä. Ja sitten vielä jos puhuisi jotain jarruista, niin jarrut tässä on mun mielestä ihan kohtuullisen tunnokkaat, selvästi tunnokkaammat kuin mitä oli Bonissa, jossa se vähän olikin sen tuntusta, että niinku semmoista pesusientä painaisi. Mutta toisaalta tässä on hyvin vahva regenerointi, eli tää jarruttaa kyllä itsekseen todella vahvasti, että jarrujen käyttö on kyllä itse asiassa tavallisessa ajossa aika vähäistä, että tätä vauhtia kyllä säädetään lisää ja pois ihan pelkästään kaasupolkimella, että kovemmissa jarrutuksissa tietysti tarvitsee jarrua, mutta tyypillistähän näille taitaa olla se, että näitä pitää niin kuin, jarruja pitää herkistää aina silloin tällöin ihan tarkoituksella, että eivät jämähdä, koska jarruja tulee käytettyä sen verran vähän. Jotain voisi sanoa vielä tämmöisen mukava mutkatiellä, jossa on tosi hyvä kuntoinen asfaltti, jota on nautinto ajaa, niin tämän vahvan regeneroinnin kanssa on todella ilo itse asiassa tämä yhden polkimen ajo, että tulee mutka, niin riippuen siitä kuinka paljon kaasua nostat, niin se hidastaa mutkaa vauhtia just sopivasti. Ja yhdellä polkimella voit säätää sitä jarrutusta kovemmaksi tai hitaammaksi ja tämmöisestä mutka-ajostakin tulee aika nautinnollista, että jos ei nyt tule mitään ihan paniikkijarrutusta, niin jarrupolinta ei varsinaisesti tarvitse, että no niin, siinä mennessä pulu jäädä alle. Vaan tää jarruttaa niin mukavasti, niin tää on jouhevaa ja mukavaa tämmöisen mutkatien ajaminen, mutta tämmönen vaan ihan pieni huomio tästä. No, minkäs yleisarvion tässä sitten antaisi Teslalle näin reilun 3 kuukauden ja reilun 12-13 000 kilometrin jälkeen, niin on kyllä todella tyytyväinen tähän autoon. Siis itse asiassa paljon tyytyväisempi kuin uskalsin odottaakaan. Ja ehkä siitä jotain kuvaa saa siitä, että jos niin lähtisin vaihtamaan autoa, niin tällä hetkellä vaihtaisin tähän samaan kyllä uudestaan. Niin tyytyväinen on toki. Sanotaan 2 vuoden kuluttua tilanne voi tietysti olla jo toinen, että sitähän ei ikinä tiedä, mutta nyt tällä hetkellä on tosi tyytyväinen näihin erilaisiin ominaisuuksiin, mitä tässä on, ja siihen vähän erityyppiseen autofilosofiaan, mikä Teslalla on. Ja ihan noin niin kuin pienenä detskuna esimerkiksi nytkin, kun me on ajettu tuolta Espoosta Tammisaareen vähän Kehä kolmosta ja moottoritietä ja sitten tämmöistä mutkatietä ja Tammisaareskin vähän kierreltiin ja nyt ajellaan takaisinpäin, niin vähän reilu 100 kilsaa on ajettu ja kulutus on 12,7.
Ja siinä on 100 aluetta ja 80 aluetta ja sitten tämmöistä pikkumutkatietä ja vähän Tammisaaressa ajoa, niin kyllähän tää kuluttaa todella vähän, että merkillistä melkein, mutta todella mukavaa. Mutta sulla taisi olla joku mielipide siihen, että muuttuuko tämä mielipide tästä autosta vielä jossain vaiheessa? No sanotaan näin, että mustakin on ollut tosi mukava ja helppo, kiva ajella tällä ja tosiaan toivotaan näin, että nyt pysyy tämä hyvä tuntuma sinullakin, että ei tule taas heti, että no niin, nyt vaihdetaan. Sä taisit saada pikkusen traumaja, kun Bornia ei pidetty kuin vuosi vai? Joo, vaikka Bonissakaan ei sinänsä ollut mitään vikaa. Yksi ainoa ehkä vika oli siinä infotainmentin epävarmuus ja hitaus. Mutta toisaalta sitten kun haki vähän lisää ominaisuuksia, vähän rangea, vähän tehoa ja neliveto, niin sitten niitä sitten ei kaikkia oikein saanut, niin sitten tuli tää Tesla ja tyytyväisiä ollaan, joten ei muuta kuin jatketaan tällä ja palataan ehkä seuraavan videon parissa, katsotaan vähän jotain muuta. Ainakin talvella katsotaan vähän miten tää talvella toimii, mutta varmaan jotain muuta sitä ennenkin vielä. Mutta näihin kuviin tällä erää ja palataan taas myöhemmin asiaan. Jep. Näkään.